No niin, hei, morjesta vaan uuden videon pariin. Mä oon tullut vähän pilkille. Milloin tulee pilkivideo? Nyt tulee pilkivideo. Itse milloinhan viimeksi mä oon perinteistä pilkivideoa kuvannut? En edes muista. Ei pilkillä tullut käytyä hirveästi. Mä oon jotenkin niin fiiliksissä. Mutta huikea keli, sillai suht lämmintä, nollakeli, about. Kevät lähestyy kovaa vauhtia. Kiva kulkea täällä jäällä, ei ole lunta paljoakaan. Mä lähden pilkkiin nyt syöttikaloja hauen täkykalastusta varten. Eli toiveissa olisi särki. Lahnakin käy. Mutta hyvin todennäköisesti jos jotain saadaan, niin se on kiiskeä ja ahventa. Mutta pidetään peukut pystyssä, että saataisiin edes jotain. Ja pilkkinä toimii tämmönen, onko tää nyt hopeasiipi? Joo, vanha kuin taivas. Ja tapsi siinä ja tapsin päässä tämmönen, no ei nyt ihan Fire Tiger, mutta melkein tämmönen Fire Tiger -tyyppinen morriini. Lähetään mitään muuta en että ottanut mukaan, mulla ei ole varasetti eikä mitään, että lähdetään tällä näin koittaa. Että hyvin perinteistä ja tietysti morriin laitetaan kärpäsen toukkaa ihan kohta, mutta kairataan ensin reikä. Mulla nyt ei ole vaan mukana toi Ismete kaira, toi iso kaira, mutta ikäpäs siinä, saadaan vähän treeniä samalla. Joo. Huikeeta olla pilkillä. Kelikin alkaa kirkastua. Aiemmin pyrytteli tänään, mutta nyt on hieno olla. Laittakapa muuten alle kommenttia, ootteko käynyt pilkillä tänä talvena ja millaisia saalita on tullut. Olisi kiva kuulla. Mut joo, ruvetaan kairailla. Pitäisi kyllä kiristää näitä pultteja tässä. Nää uhkaa vääntyä noi tuki aisat tai mitä noin nyt on hittosoikoon. Pikkasta semmoista klappia on tossa, mutta olisiko tää nyt vielä tämä reissu nyt ainakin kestäisi hienosti. Huomaatteko, pikkasen on löysällä. Vähän nytkyttää. On sitä piirin paljon sitä jäätä. Toivottavasti ei tarvi montaa reikää kairata. Mene nyt, piru. Ai oi. Ai että. Kappas maa. Teenpäs sun näköjään haalariin. Mut on kairasta tullu. Haalari halki tuot. Noni. Missähän kohtaa sekin on sattunut. Mites me laitetaanko kaksi tällä kertaa? Yleensä laitan kolme. Mutta jos on vähän kehnomalla syönnillä, niin yksi tai kaksi. Mulla on semmonen fiilis, että on semmonen kuhtalainen syönti. Katsotaan.
silmien välistä sieltä. Ja tuttu paikka, vanha tuttu paikka, kotipaikka oikein. Kotikenttä. Meillä on kotikenttä etu. Toivottavasti se nyt tuottaa tulosta. Nostetaan vähän pohjasta. Muutama näyttävämpi houkutusliike. Nypytystä. Jaha, näyttää huonolta. Normaalisti olisi jo kala. Odotellaan nyt muutama minuutti, jos tässä ympärillä on, niin houkutellaan ne tuohon. Otti paikalle. Tää on semmonen kohta, että tässä niin kun se on hyvin pienestä kiinni, että 10 metriä kun kairaa reiä, toisen reijän, niin siitä voi alkaakin sitten tulla oikein runsaasti, että täytyy katsoa nyt sitten, että koitetaanko toista spottia sitten. Joo, ei, kyllä tää on niin tyhjä kuin olla ja voi. Mä muuten aikanaan, siis tää tuli vasta nyt mieleen. Mä en oo tätä hirveesti pohdiskellut, mutta nyt kun en oo hetkeä käynyt tässä, niin se jotenkin vaan niinku välähti mieleen. Se on varmaan ollut näitä, ihan näitä vuoden aikojakin ihan näillä jalansijoilla. Mä kuvasin joskus 15 vuotta sitten, se on ollut. Oliko se 2007 vai 2008? Niitä aikoja. Melkein 20 vuotta tulee kohta. Ei ihan sentään, mutta melkein. Mitä se on? 17 vuotta? No en muista nyt tarkalleen sitä vuotta, mikä se oli, mutta pirun kauan siitä kuitenkin on. Niin näillä jalansijoilla varmaan todennäköisesti samalla pilkkivavalla kuvasin ensimmäisen kalastusvideoni. Ja oliko siinä kala? Mitä siinä tapahtui? Ei ku hää. Oliko se, se oli pohjassa, jumankautsi. Säikähdin jo. Se oli pilkkivideo tosiaan. Se oli. Millähän nimellä se oli? Olisiko se ollut vaan joku kalastus? Eikö se oli kalastajan vuosi, nyt mä sen muistan. Se oli niinku pilottijakso. Siinä oli ideana näyttää sit kaikki kalastajan vuoden ajat. Se oli se idea. Ja ensimmäisen jakson mä kuvasin ihan yksin tässä näin. Pilkin jotain ahventa justia. Se harmillinen homma, mikä siinä on, niin mulla ei enää ole sitä tallessa, koska mulla on ainoastaan se intro tallessa. Siinä on semmonen, että ei hitsi, voiko tää olla totta? No tää ei ole ihan sama, mutta siis mulla on täällä tölkki Hartwallin vissyä.
siis niinku oikein original vissyä, niin siis mä tein siihen saunassa semmosen feikki sponsori mainoksen siihen introon, ennen introa. Hei, kala, ui vitsi. Meikö se mun touhukaat? Hitsi, mä olisin saanut sen, jos mä en olis peiloillut. Siinä oli semmonen, ei hitsi, se vei toukat. No ei se mitään, laitetaan uutta toukkaa kehi. Siinä oli semmonen niinku feikki sponsori mainos, ei oo tässä taskussa. Sponsored by, sit siinä tuli toi original vissy. Ja se oli saunassa kuvattu sillä, että mä iskin niinku sen. Siinä ei näkynyt mun kättä, mä jotenkin ovelasti sen tein, että se ikään kuin taivaalta iskeytyy se vissypullo siihen lauteelle. Silleen, sit kuului semmonen ääni, semmonen tyh! Ja sit siihen tuli, että sponsored by vissy. Ja sitten räjähti niin semmonen kunnon niin kuin ysäri disco, sellainen intromusa, vähän niinku tossa Kireitä Siimoja -sarjassa. Ihan uskomaton sattuma, että mulla on vissyä vielä. Just nyt mukana. Mut silloin ei ollut double saltedia, että se oli ihan perus. Mut hei, nyt me löydettiin kalaa, nyt keskitytään kalastukseen, ei paasaukseen. Otetaan tästä nyt näytille joku apotti. Mutta siinä kävi tosiaan sillä lailla, että mä en tykännyt siitä, mua jotenkin hävetti niin paljon sit se jakso, että mä poistin kaikki ne matskut, että se tuntui niin nololta sitten hetken aikaa, että mä olin sen editoinut, mä katoin sen ja sitten mä niin kuin poistin sen, mä säästin sen intron vaan. Jos mä löydän sen intron, nyt on! Wow, me saatiin apotti. Yes. Ensimmäinen. Ja miten se tempaskit on nyt niin väkkyriä? No. Hei. Yes. Vitsi. Vitsi, hitsin vitsi. Hei, nyt se lähtee. Tota ei saa kiristää. Meillä tuli tuohon solmuun. Tää on just tää. Tää on tää. Mä oon monesti tästä sanonut, että mä oon niin hito huono pilkkiä, koska kun siinä on se parvi, niin pitäisi olla nopea. Pitäisi olla hiton nopea, että kilpapilkinnässähän se nimenomaan se, sille ei ole niin väliä, että kun kalat löytää, niin kalat on siinä, mutta sit se on se, mitä sä teet jään päällä, että miten sun kädet käy, että Se on yksi se mateenpyytäjä, kuuluisa mateenpyytäjä, niin sillä kädet käy ja se vetää sen sitä madetta niin pirusti, että se on hurjaa katsottavaa semmonen. No niin, tultiin vähän eri paikkaa, toiselle puolelle saarta. Tää on vähän semmonen tää alue, että ne kalat on niinku, ne kiertelee tässä tätä saarta, tai tässä on semmonen salmi, missä sitten on saaria ja ne on vähän vaikea paikantaa ne kalat, että välillä ne on siinä mihin kairaat ekan reijän ja joku toinen kerta ne on jossain muualla. Mä tulin ihan ronskisti vaan tähän toiselle puolelle, se oli sattumakala oikeastaan se ensimmäinen ahven, se äskönen, niin toiselle puolelle hyvin vastaavanlainen paikka muuten. Ehkä ihan karvan verran syvempää tässä, mutta monesti auttanut sillä, että jos tuntuu hiljaiselta toisella puolella, niin tulee ihan nopeasti vaan suoraan niin kuin toiselle puolelle salmea tai sitä saarta siinä, että saattaa olla hyvinkin iso ero. Mä varmaan pari reikää pilkin tässä. Jos ei mitään tuu, niin mulla on vielä yksi S tossa hihassa, minkä mä tsekkaan. Mutta mulla alkaa olla niin kyllä rusinana noi rintalihakset. Tai et kun mä tiedän, mikä lihas täällä on.
tänne ottaa niin hemmetisti, niin pirusti toi kairaaminen, kun ei ole tullut kairattua hirveästi. Ja sitten tänään on yli 20 reikää on jo kairannut tänään, mikä nyt sinänsä ei ole paljon, mutta tuolla... Hitsi, onko toi 8 vai 10 tuumanen toi kaira? No iso se on kuitenkin, iso kuin mikäkin. Niin tota... Pehmeeseen jäähän vielä, kun on tuommoista höttöjäätä tuolla alla, niin junttaa niin pirun kovaa, että... Ja siellä on kala. Ahven, ahven. Yes. Yes. Nyt ollaan vähän nopeampia. Mä äsken mentiin. Ja menee sykkyrälle siima. Mun pitäis heittää näköjään toi vaan tonne sivuun heti. Yes. Nythän on ihan lakikin, että pilkkisaalis pitää lopettaa muuten ihan samalla lailla kuin mikä muukin kala, että se koskee pilkkikisojakin. Se kantsi pitää mielessä. Yritän itsekin pitää mielessä ja sieltä tuli toinen. Yes. Noin, se käy tosi nopeasti. Saadaanko me nyt tältä reijältä noin... Ennen kuin ahvenparvi lähtee pois, niin saataisko me meille ahventäkyt? Yes, siellä on. Yes. Nyt nielas vielä syvemmälle. Voi piru. Voi vitsi. Ei mulla, puukko mulla on, mutta... Ja solmussa. Voi vitsi. Ei meikäläiset kyllä kilpapilkkiä tuu. Se on saletti, että... Hattua nostan heille, jotka sen lajin taitaa, mutta... Voi vitsi. No eihän tää nyt oo todellista. Missä vaiheessa tää meni tämmöseen sykkyrään? Ja se on justiinsa ton... Eihän tää nyt oo todellista. Tule vielä edes yksi. Sitten meillä olisi 5. Tässä meni hitto 5 minuuttia. No niin, ja siellä oli. Ja siellä oli ja pääs pois. Vei toukan. Voi piru. Ja väärä tasku. Voi samperi. Ai. Ja sinne meni toukkakin, voi ihan. Kyllä tää on kohellus. Tässä on sitä vanhan ajan kohellusta. Ja toukkakin meni. Olisiko sieltä vielä? Äsken tuntui isommalta. Mun mielestä oli isompi kala. Ja siellä on, jes, ei oo iso, mutta siellä on. Hähä. Hyvä syötti koko. Voispa vaan särkiä. Hehe, saadaan kalaa täällä. Ja siellä on. Yes.
semmonen hyvää täkykokoa kyllä. Saataisko vielä joku isompi ihan vaan niinku meikäläiselle, semmonen leivän päällisahven? Hitsi, se olisi kova. Joku plus 300 grammanen. Monesti noissa ahvenparvissa, että saattaa olla, että vaikka olisi pientä ahventa, niin siellä saattaa olla muutama vähän ronskimpisiä joukossa. Niin tota, se on ihan mahdollista, että se innostuu. Täräyttää. Se onkin se tuhannen taalan kysymys sitten, että jos mä tuosta reijän vie kairaan, niin kairaanko mä sen vasemmalle vaikka oikealle? Vaikka kenties taaksepäin? Tässä on niinku monta vaihtoehtoa. Lähemmäs rantaa. Hitsi. Paha sano kyllä. Mut huomaatteko sit hiljeni ihan kokonaan? Mä olisin varmaan saanut sitä muutama ahven enemmän, jos mä olisin ollut nopeampi. Kun mulla tuli ne sekoilut siinä. Alkaa olla voima vähissä. Tosta ei enää mennä jaksa. Ari. Oletkos hiljaa, Samperi? Samperi. Mölytoosa. Ei tommosia täällä pilkillä kuunnella. Älä, ollaan kaikessa rauhassa ja kuunnellaan luonnon ääniä eikä mitään pimputuksia. Noniin, katsotaan. Ja tää taitaa olla mun viimeinen reikä. Nyt tossa on 6 täkyä. Käyn mä niillä alkuun pääsen. Mulla on vanhaa särkeä sit kans, mutta sit tuntuu, että se vanha ei vaan oo yhtä hyvä kuin tuore. Hauelle ainakaan. Nyt on tultu pilkiltä ja ei muuta kuin kamoja kuivattelemaan. Mulla on kaikki aivan märkänä. Aivan kaikki aivan märkänä. Haalarit, vaatteet, pulkat, kaikki. Mutta tossa oli tommosia täkyjä löyty, mitä ehkä käytän. Vanhoja muikkuja. En tiedä kyllä toimiiko miten, mutta näin tuolla oli kans särkiä, pikkusärkiä. Siinä olisi ismetehommia, mutta katsotaan vielä nää
Onko muuten kukaan muu, joka unohtaa kärpäsen toukat aina tonne takin tai housujen taskuun tai haalarin tasku, klassikko? Mulla ne jää sinne, että mä löydän ne tyyliin joskus ensi kautena sieltä. Kärpäsinä. Mutta katsotaan nyt, että toi lopullinen saalis, kun saadaan nää kamat tosta edestä pois. Siinä on tosiaan toi pilkki vielä näkyy vähän paremmin. Tuommoinen morri. Tää on ollut ihan klassikko. Vanha kunnon hopeasiipi. Mä oon tykännyt tästä. Siiman vois vaihtaa. Kyllä ihan, sanonko mistä toi siima, kun se koko ajan oli väkkyrällä, mutta täkykaloja lähdettiin hakemaan ja ahventa nyt saatiin. Se nyt oli oikeastaan odotettavissakin, mutta ei siinä, siis ihan mielenkiinnolla kokeilen näitä. Ja koko on oikeasti just passeli. Että tähän mä sanoisin 15-17 senttiä. Jotain semmoista ehkä on toi pituus. Jännä nähdä, saako näillä mitään. Semmoinen pläjäys tällä kertaa. Jos katselit tänne asti ja tykkäsit videosta, niin ei muuta kuin vaan peukkua pystyy ja jätä kommenttia, niin kuin kyselinkin tuossa jo aiemmin, niin miten on teikäläisen pilkkisiisonit mennyt? Ja on tuolla toi tommonen kengän kuivain. No, vähän pimeätä tuli, mutta laitoin saappaat tonne noin, niin saadaan saappaatkin lämpimiksi ja kuiviksi huomista varten. Mutta hei, kiitos kattelemisesta. Nähdään taas. Ja se on moro moi, moro moi.